Olette tainnut ryypätä siellä. Kauheet silmäpussit. Paraskin puhuja. Kevät tulee. Kärpäset herää. Olemme tilanneet huoneen. Huone numero 9. Kuka on tilannut? Minä soitin eilen. Ei ole soitettu. Naishenkilö otti vastaan puhelun. Huone 9, 4 yötä. Ei, täällä ole naisia. Minä vaan. Kai me silti voimme varata huoneen. Voi. Kaikki on varattu. Ei, minä tarkoitan, että meillä on remontti. En ole nähnyt mitään ilmoitusta. Nyt me tietenkään. Ei täällä talvella kukaan käy. Menkää kaupunkiin. Se ei meille käy. Eipä tietenkään. Ottakaa hiihtomaja. Me otamme hiihtomaja. Se on kaukana. Pikkuteitä. Me otamme sen.